Mie Veijolle sanoin, että elä sitten, että se on aprillipäivä, että elä nyt tee mulle aprillipilaa sitten, että et tulekaan. Ja Veijo vaan nauratti ja lähti. Mutta sitten koko päivänä Veijo ei kuulunutkaan ja minä olin vähän sitten huolissaan ja soitinkin hänen numeroon, joka ei tietenkään vastannut. Minä ajoin pari kertaa tuosta Veijon talon ohi ja katoin vaan, että Veijon auto on pihassa ja ihmettelin suuresti, kun hän ei edes ilmoittanut, että hän ei pääse tulemaan. Sitten kun me menin siihen pihaan, niin siellähän olikin sitten poliisiauto ja viikko. Ja sitten tuli tää 2 viikkoa. Niin hän on ollut, oli pari viikkoa varmaan sitten siellä ennen kuin löydettiin. Ei niin kuin silleen ajatellut, että hän nyt olisi niin yksinäinen, mitä ehkä olikin. Se oli jo hyvin ajo kyllä näkyvissä, että ei hän ollut mitenkään seurallinen sitten siinä, sanotaan nyt vielä melkein lapsakissa. Joku sellainen käännekohta hänen elämässä kyllä kävi siinä, kun sanotaan siinä murrosiän vaiheella, että ei hän sitten enää meidän kanssa ollut silleen. Koulustakin kun lähdettiin, että hän saattoi yksin sitten tulla pois koulusta. Kun tänne päinkin meitä oli sakkia sitten tulossa, niin hän saattoi kyllä lähteä heti siitä ja yksinään kotiin. Että ei ollut niin kuin meidän sakissa sitten enää. Että olisiko näihin päiviin sitten liittynyt joku tällainen, että hän ajatteli nyt, että hän on saanut tänä päin kiusaamisesta ihan tarpeeksi ja tällaista. Hän tykkäsi olla siellä yläkerrassa siihen aikaan pienessä kammarissa. Siellä nakutteli niitä. Hän keräsi aina kahvikuppia, minulla on silleen jäänyt pieni lapsuudesta mieleen ja hän niitä rikkoi ja teki niitä. Varmaan ne on niitä ensimmäisiä niitä hänen patsaihin ja niitä koristuksia kaikkia. Tietysti ne ensimmäiset patsaat, niin ne oli vähän sellaisia, että ne kummastutti kaikkia sitten. Että ihan varmasti jokaista kyläläistä siinä. Ihmetteleminen loppu, kun tämä työ vaan jatkuu ja ei tämä nyt siihen lopu tähän, että joku arvostellaan, että ei nämä nyt olisi oikeastaan mitään tässä pihassa. Mutta kesälomilla mä ajoin simpeleet polkupyörällä eilen aina muutamaksi päivää lomaa viettämään. Ja sinne piti päästä, kun just Veijo siihen aikaan jo teki niitä kaikenlaisia askareita, niin näkemään niitä. Ja se tiesi noista taivaankappaleista ja noistakin. Silloin jo aika nuorena oli kiinnostunut niistä. Ja kaikki mitä ei ollut oikein niin kuin yhtään perin. Miekin taisi kysyä ja moni muukin just jotain niitä. Sehän vaan hymyilee, että ei selitä niinku oikein sitä asiaa, että miten joku tehdään tai mikä sillä on tarkoitus. Toinen vaan piti niinku se hämärän verho siinä, että ei paljasta salaisuutta. Että siihen jää sellainen kysymysmerkki silloin. Tuntuu, että aika erilainen ajattelutapa. Että koko maailmasta. Niin. 25 vuotta suunnilleen, kun Veijon kerran Veijon hiuksia silloin leikkasin. Ja et loppujen lopuksi meillä oli aika puheliasta oli nämä viimeiset vuodet, mutta ne ensimmäiset ne oli ahdistavaa hiljaisia. Et siitä niin kuin ihan siitä ihmisestä niin kuin huokui se semmoinen, että niin kuin silloin semmoinen muuri ollut tässä ympärillä, että vähän semmoinen kummajaisen olonenkin oli ehken. Siis sillä oli savea. Mun piti siis melkein valita eri sakset, millä minä leikkasin hänen hiuksia, koska siis ne oli niin tönkkömuikkuset. Ja sitten kun minä sain hänet ostamaan sen shampoon ja pesemään shampoilla, nehän oli ihan toisenlaista sitten ne hiukset käsitellä. Me oltiin niin kuin massamiehiä. Nämä kaikki lisäaineet ja massat annosteltiin siihen, mitä menee minkäkin verran. Siellä toista saattoi istua vaan ja ei tehty mitään, mutta
se painoi melkein koko päivä yhtä soittoa. Ei yhtään vuotta, että joku toinen teki sen homma. Selän takana naurettiin. Sen huomasi, että toista vähän silleen. Mutta se vissiin osasi suhtautua siihen aika hyvästi, että ei se jäät murehtimaan mitään kenenkään kannanottoja, mitä mieltä hy on hänen tekemisistään. Se ei välittänyt niistä nauramisista. Sellainen tapaus on heidän vuoromestarihaasto nauro kerrankin, että hän meni sinne Veijon luo ehtimään Veijoon, kun meillä on se oma koppi. Missä. Hän löytät ja sitten hän meni sinne kahtelemaan, missä on. Hän löysi sen roikku pää alaspäin siellä jossain putkessa. Että se oli joka-asennossa. Alussa se oli ihan perinteistä semmoista miesten hiusten mallia, mutta sitten kun hän keksi tämän oman hiusmallin, hän oli mulle sen piirtänyt paperille. Ja sen jälkeen hän alkoi muuttumaan. Oli semmoinen vapautuneempi aina ja sanotaan niin kuin siitä hetkestä lähtien, kun hän sai itse, että hän itse oli valinnut itselleen tämän mallin ja näin. Ja, niin semmoinen 10 vuotta 10 vuotta sitten suunnilleen hän muuttui. Mie niin ihan vähän niin kuin häpsä, että hei, että onko tämä sama ihminenkään enää, siis se ei ollut enää sama ihminen. Se oli ihan niin kuin eri ihminen. Kerran vaan sellaiset, sanotaan nyt tummat miehet, kysyi Veijolta siinä, mä olin paikalla, että kyllä on tyhmän näköinen tukka, niin Veijo sanoi, että kävin parturissa ja lähti pois. Hän useasti oli käynyt samana päivänä Lappeenrannan uimahallissa, Lauritsalan uimahallissa, Kylpylässä ja sitten viimeksi hän tuli aina tänne Imatran uimahalliin. Ja hän oli Suomen tilastoissakin, niin jos en väärin muista, niin hän oli ihan 3 parhaan joukossa niin kuin miehissä. En muista niitä lukuja, mutta ne oli ihan mittaamattomia ne kilometrit, mitä hän oli uinut. Hän meni aina laitimaiseen nurkkaan Imatran uimahallissa ja ihmiset ihmetteli, kun hän otti kauhan. Niin hän pystyi 5 metristä heittämään 2 eri kiukaalle ihan suoraan sen veden, että se oli kyllä nähtävyys Imatralla. Kukaan ei oikeastaan uskonut sitä, mutta mä olen nähnyt sen monta kertaa. Hiljainen mies, joka tuli ja ui ja lähti. Kun se oli maaliskuuta, että olisiko se ollut Kuutamo, että minä näin sen hiihtoladun, että sitä oli helppo hiihtää, koska se oli hiihitty niin valmiiksi jo siihen, että suora latu. Mutta hätä oli suuri kuitenkin, että minä ymmärsin sen, että kovasta on mentävä. Ja kerettiin loppujen lopuksi kuitenkin, että kun ajattelee, että olisi voinut käydä sillä laillakin, että olisi tämä lapsi syntynyt, että siellä ei olisi ollut edes minuakaan. Tuossa. Tässä on kellut, se on nimeltään. Tästä piti se apu sitten hakea tältä matkalta. Koska sieltä kuuluikin sitten rääkäsy ja sitten se tuli se emäntä sanomaan, että nyt on velipoika on syntynyt.